joku soittaa mun. Anteeksi. Halo? Miklu. Miklu saa Vena. Täällä ollaan Katri Dogin kanssa. Okay, what else? Aha, what else? Harvemmin tulee kylmiä väreitä, nyt tuli. Ja pois saaks tämmösiä paljastaa? Musta me mentiin kaikki sillä niinku 4 ihmistä sillä samalla passilla sinne siis. Yeah, okay, Drake. Kansi pussailla söpöjen tyyppien kanssa. Ruiz Rock fiilis on loistava. 10/10. Entä sun? Ruiz Rock 2023. Me olemme täällä. Ruissin taika toteutunut. Täällä on jälleen aurinkoinen, ihana kesäsää. Täydellistä. Mä oon Katri. Paljon musasisältöjä täällä luvassa. Niin kuin täältä myös Ruissista, jossa vähän tutkalla festarifiilistä, haastatellaan artisteja ja kysytään kaikilta silleen never have I ever, mutta tehdään siitä festariversio. Ja mä voin starttaa. Mä en oo koskaan festareilla kysynyt artisteilta, että mitä ne ei oo koskaan tehnyt festareilla. Tervetuloa matkaani Ruiz Rockiin! Ruiz Rock. Aivan legendaarinen festari, yksi Suomen vanhimmista kulttuuritapahtumista. Sellainen festari, jonka lavoille artistit oikein janoaa nousta. Tämä vuosi on taas monille artisteille sen ekan ruissikeikan vuosi. Tänä vuonna Ruissalossa paljon upeita artisteja, keikkoja, festarikävijöitä, festaritunnelmaa ja jotain erittäin spessua. Nimittäin Antti Tuiskun fikakeikka. Ikinä. What? Nyt sitä ruissitunnelmaa ja hei huom, muistutus, me käytiin myös festaroimassa Tuskassa. Kannattaa tsekkaa myöskin se video mukana muun muassa Ville Valon haastista. Ja hei, laita ihmeessä myös kanava tilaukseen. Ei olekaan nähty hetkeen, mitä kuuluu? Tosiaan ei olla nähty hetkeen ja ollut vähän ikävä, mutta niin. Mulle kuuluu hyvää. Näin, niin kuin aina pitää sanoa, mutta totta kai on ollut myös päiviä, kun ei niin hyvää. Et mä saan nyt tehdä sitä, mitä mä oon halunnut tehdä, niin tehdään nyt sitä, mutta mukana tulee paljon muutakin. Esimerkiksi täällä Ruiz Rockissa. Ehdottomasti ihan sairas yleisö. Jep, tai itse olin yleisön puolella todistamassa, niin boy oh boy! Harvemmin tiedätkö, kun mä ootan siellä niin kuin lavan niin kuin verhojen takana, niin tulee kylmiä väreitä. Nyt tuli, kun kuuli sen niin kuin massan huudon. Nyt tuli kylmät väreet ja mä huomasin, että mä olin vähän latautunut. Ja silleen otti jopa vähän kunnon päälle toi homma. Ja ihan sairas meininki, välillä veti ihan sanattomaksi. Mä harvemmin oon sanaton lavalla. Mä yleensä aina poimin juttuja tällaisia, niin mä tänään pari kertaa, niin tiedätkö, päällä oli ihan tyhjää, koska se, mitä mä näin, oli jotain käsittämätöntä. Niinpä. Ja siellä silleen Tanner tärisi. Mä oon kehitellyt semmosen Ruiz Rock -festaripelin, joka on en ole koskaan festareilla. Mitä mä oon tehnyt kaiken. No en mä oo. Puhutaan omasta puolesta. Mitä mä sanon? Hitto, tää on vaikee. True story. En ole koskaan festareita lähtenyt kenenkään kumppanin kanssa kotiin. Okei. Niinku uuden semmosen, tiedäkö? Niin. Festareilta löytyneet. Niin, ei oo. Ei oo. No. Mites toi niinku Euroopan kiertojen meininki, et oikeesti The Care ja Hype, minkä saimme todistaa Eurovisionin aikaan ja sen jälkeen, niin wow! Millä fiiliksillä tommoseen? No siis totta kai jännät fiilikset, että tuleeko sinne ketään ensinnäkin. Se on niinku yksi, mitä mä mietin, koska kumminkin mä pidän itteeni vaan tämmösen pasina, joka pyörii tietysti, täällä. Mut siis fiilis on siis totta kai hieno. Mut totta kai aina kaikki tietysti, pyörii silleen katastrofikeloja, mutta on toi makee, kun kesät niin kuin tuli ja meillä oli buukattu koko kesä täyteen niin kuin Suomen keikkoja, mikä oli mun mielestä tosi hyvä peliliike. Jep. Tämä on mun koti. Kyllä, tiedä. Ja kaikki suomalaiset haluaa kokea Chachuchaa livenä. Ja mä haluan antaa sen nyt. Ja koska niin kuin mun mielestä, tiedätkö, annetaan sitten myöhemmin heille. Ja musta nyt tuntuu oikea hetki, tiedätkö, tämän kesän jälkeen. Tiedätkö, on kasvatettu sitä niin kuin Euroopan nälkää siinä, että milloin se kärtsäri tulee. Niin nyt tullaan sitten ja tulkaan sitten paikalle sinne kanssa. Niin. Kaikki matkustaa myös mukana sitten. Niin, niin saa tulla, jos haluaa. Mukana, niin. Pitäisikö kehittää joku semmoinen kääriäbussi, missä olisi tiekkä? Mä voisin olla matkaoppaana. Pitäis. Se on hullu. Joka paikassa. Here we have. Se on hullu mylly. Mä en tiedä miksi englanniksi. Because Mr. Myö vai here? Yes. Thank you. Ja eteenpäin. Thank you all your body there, yes. My knife girl. Mei. Miten menee? Vähän stressaa. Vähän stressaa, mutta täällä ollaan Ruississa festareilla. Just saavuttiin. Miten sä esittelisit itsesi artistina semmoiselle tyypille, joka ei sua tunne niin hyvin? Mä teen vähän mitä mä haluan. Mä en silleen välitä genreistä. Ja se on aika homoa.
Miten sä valmistaudut livevetoihin? Esimerkiksi festareilla tai missä ikinä? Mulle sanottiin, että se auttaa tähän silleen brrrr, niin mä teen noita. Mä pahoinvoin hetken backerilla ja sit mä juoksen lavalle ja sit mä hiljattain voin vähemmän huonosti lavalla. Onko sulla jotain silleen, jotain niinku, tiiäks, rutiinia, mikä aina pitää toistaa? Mä tekstaan aina mun rakkaille ystäville ja muille rakkaille, että mä oon menossa keikalle ennen kuin mä menen keikalle. Mutta on ihanaa. Olisiko sulla joku sellainen, en ole koskaan festareilla? En ole koskaan festareilla vetänyt sellaisia noloikäännejä. Sellaisia, että jälkikäteen nolottaa. Okei, okay, joo. No mitä sellaisia festarivinkkejä sulla on tähän kesään? Festarivinkkejä on se, että juokaa sitä vettä. Kaikki sanoo niin, mutta se on totta. Juokaa sitä vettä ja kansi pussailla söpöjen tyyppien kanssa. Jep, se on just näin. Hello, Denzel Curry. How are you? I'm pretty good. I'm chilling. What's up? I always like coming to Finland, for real, for real. I mean, I just like coming to Europe, period. Finland is just one of those stops where I'm like, all right, this shit finna turn the fuck up. So that's why I was like, all right, cool. We going to Finland? All right, I can deal with Finland. Yeah. Good to hear. Let's talk about festivals a bit. What's like some of the craziest, weirdest memories like during touring, festivals, something that comes up? No, there's actually one time that really stuck out, like a festival moment that really stuck out for me. And that's when I was hanging out with Drake. That was cool as hell, you know? That was back in 2017. He was like, yo, I really like your music. I really fuck with it. And I was like, oh, likewise, you know? And I was like, oh shit, nigga, that's Drake. You know what I'm saying? And it was Coachella weekend. A fight broke out backstage by the porta potties and shit. And you see security escorting somebody, and Drake was like, that way, boy. And then, like, I was like, out of all things to say, like, you know what I'm saying? Yeah. In my head, I'm like, out of all things to say, yeah, Drake. Yeah, okay, Drake. Okay, Drake. Okay, so you've seen a lot, experienced a lot during festivals, but I wanted to do this like Never Have I Ever festival edition. So, okay, what's something you never have done at a festival ever? Never have I ever been on stage with a major artist because the people were saying the stage is closed. I never been on a never. Okay. Quote unquote major artist. I ain't gonna say no names or nothing. But like, it's real funny how you're on the same stage and your band works that whole day, but the moment somebody else comes through, your band automatically doesn't work on that stage, does it? What are the most important things you want your fans to gain from your music? That I'm being myself at all times, pretty much. Whether you hear something or hear something else, or, you know, regardless of what I'm making, just know that's me. And then I'm just telling you my life experiences and the stories I tell. But don't confuse my hobbies with who I am. Sara Larsson, hi! Hi! How are you? Good, how are you? I'm great. So good to have you back here in Finland. I know! It's been a while. So you're working on the album. Yeah. What inspires you right now the most? Actually my friends. My friends' life. I live through them. Because they are so messy. And they like go through a lot of like, oh, like love problems. Yeah, yeah. And like all of that. And I'm like, okay, and what else? Exactly. What else? What? Yeah, give me everything. Yeah, yeah, coming. That inspires me a lot. Yeah, okay. Perfect. Yeah. I'm really happy right now, so I'm having a hard time like writing sad songs. Yeah. But I feel like I have some sad songs in the bag. Okay. So, you know, I have a few sessions left until I like wrap up the album. Mm-hmm. What things do you want your fans to gain from your music? I think I would love for everyone to feel like either related to, like somebody is understanding their feelings and what they're going through, or an escape from whatever they're going through, or just like something to turn on when they want to have a good time.
I think there is something for everyone, and I love pop because it could be all of those things. It could be like, you know, I'm in a good mood, it's a Friday, or it could be like, I'm a little sad because I didn't have a very nice day at work, I want to put on this song, I feel better. Or you can go through a breakup and you want someone to relate to you, so you put on a song to cry. But I think the biggest thing with music is to feel like you're not alone. Yeah. Cool. What are some of the like craziest things that have happened to you during festivals or touring in general? I know some artists, you know, people are like, oh my God, the crowd is going crazy. Like, they can't behave. They're just throwing stuff on stage lately. I'm a little nervous because I'm having a very late slot tonight. And people are going to get not sober. they're going to get rowdy. Like, yeah. I know that. So yeah. There's definitely been some things been thrown up on stage. Some proposals happening, which is always really nice. Yeah, I love that. Better a proposal. Oh yeah, please. Yeah. But we'll see. Maybe the craziest thing will happen tonight. I don't know. Ooh, yeah. Yeah. I like that. Could you come up with like something you've never done on a festival? Oh. Never have I ever at a festival. Okay, never have I ever like not enjoyed myself. Okay. That's a very general statement. I have always enjoyed myself at a festival. Hei, tervetuloa Ruisrokin telttaloman backkärillä. Täällä ollaan Katri Dogin kanssa. Ja tunnelma on mieletön. On kyllä. Ja haluaisin kysyä sulta, että miten sun Ruisrok on mennyt tähän mennessä? Erittäin hyvin. Hyvä. Olin esim. Kattoa yhtä semmoista Benjaminia. Mitä tykkäsit keikasta? Ihan sika hyvä. Siis mulla alkoi sattua siellä keikan aika poskii, kun mä olin vaan näin siellä. Siis pakko sanoa tälle objektiivisesti, että se oli mun mielestä aika sillä crazy keikka. Niin olikin. Ja nyt mä täällä heitän itselleni kysymyspallon, koska silleen sun eka Ruisrock. Se oli dream come true. Mua jännitti ihan hirveästi se, että mulla on niinku telttalavan avausnumero. Mä mietin sitä, että tuleeko tänne ihmisiä. Mutta ihmiset yllätti, Ruisrock yllätti. Telttalava oli täynnä. Kello oli 2 päivällä, meillä oli ihan hullut bileet. Se oli aivan ihanaa. Mä oon kehitellyt tämmösen niinku, tiedätkö, Never Have I Ever But Make It Festival. Okei. Niin mikä on sun semmonen, että en ole koskaan festareilla? Täytä. Käynyt kakalla bajamajassa. Ne, jotka on käynyt, nostan hattua, koska se on jotain niin ällöttävää, hirveetä, että siihen vaatii luonnetta. Moi Slani. Moi Katri. Miten menee? Hyvin. Mikä on sun ruissifiilis tällä hetkellä? Siis mulla on ihan sikahyvä fiilis. Tosi hyvä. Niin kun, siis kaikki hyvän olon tunteet mitä voi olla. Niinkö? Niin tällä hetkellä, kyllä. No miten sulla on mennyt ruissi? No siis hyvin. Mä tulin aika lailla suoraan tänne silleen, että mulla oli heti niinku keikka. Joo. Niin sit se oli silleen, että 20 minuuttia mun piti olla lavalla. Niin, ei siinä kerännyt hirveästi miettiä, mutta siis meni tosi hyvin. No mitä sulla on silleen omia semmosia festarimuistoja, jotain ikimuistoisimpia? No siis varmaan parhain oli se, kun silloin joskus, mä olin siis vielä alaikäinen ja Rick Ross esiintyi Tampereella. Joo. Ja sit meidän oli niinku ihan pakko päästä niinku sinne aikuisten puolelle, koska siis sehän oli niinku se puoli. Se oli se niinku it-puoli. Niin sit meillä oli silleen yksi täysikäinen kaveri, joka oli just täyttänyt 18. Mutta me mentiin kaikki sillä, niin kuin 4 ihmistä sillä samalla passilla sinne siis. Ja me oli ihan sikahauskaa. Okei, mä haluaisin sille Never Have I Ever, mut festari-versio. Siis mä en oo koskaan festareilla have sex in the bajamaja. Ja okei, silleen musiikki-wise, mitä me voidaan sulta seuraavaksi ottaa? No, näillä näkymin niin siis on tulossa isompaa projektia, missä on siis kovia tekijöitä mukana. Tää tuottaja esimerkiksi, kenen kanssa mä oon nyt tehnyt, niin hän on tuottanut Suomessa periaatteessa melkein kaikkia monia. Mutta myös yhtä mun lempiartistia, Megan Thee Stallionia. Siitä voi sit vähän arvailla. Okei, yeah. Yeah, love that for you. Ihana. No Iisa Kelliot, hei vain! No hei vain, mitä sulla menee? Erittäin hyvin, ihanaa täällä Ruississa. On joo, mä huomasin, mä tulin nyt vasta tänne, ihan sekunti sit ja täällä pitäis niinku ehkä vetää keikkaa, aika saatana kuuma tulee. Sellainen suunnitelma. Mut se on mun tosi jees, että aurinko paistaa. Viime vuonna mun mielestä lauantaina oli vähän nihkeämpi meininki. I know, täällä oli ne lätäköt mihin jengi pomppi, niin nyt ei oo vielä onneksi sitä. Kyllä, kyllä. No mut miten sulla on muuten silleen tää vuosi mennyt? No siis,
kyllä mä oon ollut tyytyväinen, on ollut hyvä vuosi. Mm. Ups and downs tietenkin, niin kuin aina, mutta ei mitään, siis hyvä meininki ja eka suomenkielinen albumi ulkona. Yep. Oma ruissikeikka, tässä mä oon unelmunut tosi kauan, mä oon nukkunut joku 2 tuntia, kun olin niissä studiksessa, mutta se tuo sellaisen hyvän pikku arvaamattomuuden. Joku soittaa mun, anteeksi. Halo? Miklu saa vena. Aivan. Hän nyt ottaa hetken. Joo, mutta kiitos. Hyvä vuosi ollut ja jatketaan. Jep. Miten sä sit valmistaudut siihen, kun sä nouset sille sun ensimmäiselle omalle ruissikeikalle? Mä en tiedä oikein. Mä en oo tehnyt keikkoa niin pitkään aikaa. Mulla on nyt tää takana joku 4 festarikeikkaa, niin ei oo mitään vielä selkeät rutiinia, mikä toimii, mikä ei. Mut kyllä mä varmaan tossa yhden bissen joudun vetää, että sä saat pahimman jännityksen pois. Bis. Se riittää. Okei, sit kun ei olla festareilla, niin mikä on sun täydellinen kesäpäivä? Mökki, ehdottomasti. Mä olin joskus junnunpana, mä olin sillä, tylsä lähtee mökille. Meillä on vielä siis sellainen mökki, missä on perinteiset huussit ja tiedätkö, ei juoksevaa vettä tyyliin tällainen. Joo. Niin se oli vaan aina työmaa mennä sinne, ei ollut pleikkaria, ei tälleen. Mutta nyt kun on tullut tälleen ikää, tiedätkö, niin on alkanut arvostaa sitä paljon. Niin mökkeily ehdottomasti paras kesäpäivä on mökin. Jos sä täydennät tämän lauseen, en ole koskaan festareilla jotain. Moni asia tulee mieleen, mut mä en oo ikin uinu. Mun pitäis varmaan tänään mennä kattoo toi. Ei oo hirveen monta festaria mun tietääkseni, missä voi uida. Antti Tuiskulla oli sen viimeinen keikka ja I'm not okay. Musta tuntuu, että se oli keikka, jossa kaikki tunteet tuli läpikäytyy ja jotenkin todistettu vaan se, miten ainutlaatuinen pop-tähti, artisti Antti Tuisku on Suomessa. Ei ole toista Antti Tuiskua ollut, eikä tule olemaan. Siis mieletön show. Kyllä siellä hieman kyyneliä tirautettiin ja tanssittiin ja juhlittiin ja iloittiin. Se oli upeaa. Kiitos Antti Tuisku. Antti Tuiskusta muuten tulossa myöskin video. Päivä 3. Niin huomaaks? Mistään? Hei vain, Aliisa Syrjä. Moi. Mikä on fiilis Ruissin rantalavan jälkeen nyt tässä? No nyt on semmonen niinku tyhjentynyt fiilis. Mä äsken istuin tuossa pöydässä ja söin herneitä. Silleen. Joo. Mut siis niinku ihan sairaan hyvällä tavalla. Et kaikkensa antanut olo ja mä olin just rantalavalla. Jep, sellainen olo. No miten sulla on ylipäänsä mennyt tästä tää kesä nyt? No siis tää on mun eka festarikesä. Ihan sairaan jännää, ihan sairaan kivaa. Ihanaa kiertää Suomeen mun ystävien kanssa, mun bändin kanssa. Siis en mä tiedä. Mä elän mun unelmaa. Jep, niinpä. Ja miten ylipäänsä jotenkin tää vuosi on sinua kohdellut? No siis ollut ihan sairaan kiire. Et kyllä tässä on niinku paljon opeteltavaa, että miten vaikka levätään keikan jälkeen ja tälleen. Et se on kuitenkin tosi fyysistä ja raskastakin. Ja kuitenkin antaa kaikkensa koko ajan. Niin sit pitää myös muistaa vähän säästellä itteensä. Mut silleen hyvässä tasapainossa, että on keikkoja ja sitten tekee musaa. Niin mä tykkään siitä, että saa olla yksin täysin studiolla ja sitten keikoilla ihmisten edessä. Niin se on parasta. Jep, todellakin. No miten sä valmistaudut sun keikkavetoihin? Mun pitäis varmaan availla ääntä ja kaikkea, mut mä en oo vielä saanut semmoista rutiinia. Musta tuntuu, että mä vaan istun tuolla mun bändin kaa ja jotenkin käyn vähän silleen settilistaa läpi ja ajattelen, että okei, tällaista niinku tulossa. Että nyt mennään. Yritän vaan nauttia mitä kivaa ja nauttia noista ihmisistä ympärillä. Mitkä on sun jotain semmosia hassuimpia festarisattumuksia tai muistoja? Mikäköhän ois? No siis mähän aina unohdan siis kaiken. Yes. Joka paikkaan. Se on varmaan kaikilla tässä kohtaa tiedossa. Varmaan siis semmosia, että mä oon ollut just jotain Antti Tuiskua bailaamassa jossain alaikäisenä ja mennyt jonkun tyylin kaverin lapuille, johon apua saaks tämmösiä paljastaa johonkin alueelle. Sitten kaverin passit on ollut siellä maassa mudassa, sillä ne on vaan lentänyt, mun laukku on ollut auki, mä vaan tanssin ja ne vaan lentelee ja sieltä mun kaverit menee siellä mudassa silleen. Okei, missä passit? Joo. Aivan. Tämmösiä tulee mieleen. Kyllä. No entä sit silleen,
Never have I ever, mutta festari edition, eli mitä sä et ole koskaan tehnyt festareilla? Mä tuon tästä vedestä vaan mieleen, että mä en oo uinu ikinä Ruississa. Eikö mun pitäisi tehdä se tänään? Niin, tässä on vielä aikaa ja mahdollisuuksia. Niin, pitäköhän muuta? Mä oon vetänyt lärvilautaa. Hei moi turisti! Moi Katri! Miten menee? Hyvin menee, mitä sulla? No erittäin hyvin. Mikä on sun ruisrock-fiilis juuri nyt? Ruisrock-fiilis on loistava. 10/10. Entä sun? No sama. Millä mielin venäilet sun nyt keikka, joka pian starttaa? Se tulee olemaan hullu. Mitä muuta tarvii sanoa? Miten sulla on noin muuten mennyt tää vuosi tähän mennessä? Tänä vuonna ollaan kasvettu tosi paljon artistina. Mm. Tapahtunut kaikkea hullua ja siistiä, kaikkea uutta. Pakko olla kiitollinen, pakko arvostaa. Siistiä. Yhtäkkiä mä oon Yle X-haastattelussa, tiedätkö? Jep. No jos miettii silleen festarireissui, keikkareissui, oli se silleen artistina tai kävijänä, niin mitkä on sun se jotain sellaisia eeppisimpiä muistoja, hassuja sattumuksia? Me oltiin Muhoksen kellarissa. Sitten ennen sitä keikkaa vielä sille joku 5 tuntia. Siellä ei ollut tekniikkaa, siellä ei ollut tiedätkö, niin kuin mitään valmiin. Me oltiin silleen, että onko järkeä tehdä tuo keikkaa, tiedätkö? Sitten me oltiin silleen, että ihan sama, mennään tekemään toi keikka, me ajetaan sinne. Sitten me kaataan sitä taloa. Se legit näytti siltä niin kuin haunted house, tiedätkö? Se näytti siltä, että se on niin kuin hylätty talo. Sitten me oltiin silleen, okei, että tää on se baari. Sitten me mennään sisälle, me oltiin silleen, että musta tuntuu, että täällä ei tule tapahtuu mitään. Me ollaan niin kaukaa himasta, että tänne ei varmaan tuu ketään. Vielä niin kuin 1,5 tuntia ennen sitä keikkaa me oltiin tota mieltä. Ja sit kun me mentiin sinne lavalle, siellä oli ehkä joku 50 ihmistä. Jotain mammoja, tiedätkö, ne tanssi siellä, mutta ne jorasi ihan huolella, tiedätkö. Mä olin hemofiiliksessä. Se oli hullu muisto, niin nyt eka, joka tuli mieleen. Okei, mikä on sellaista, että sit kun sä oot valmiina just menossa lavalle, niin mitä sä teet tavallaan siinä juuri ne hetket ennen lavalle nousemista? Tyyli jotain meditoin. Usa. Hengitystekniikoit, tollaista. No mä oon kysellyt artisteilta täällä Ruississa, että mikä on semmoista, mitä he ei ole koskaan tehnyt artisteilta. Tiedätkö sille Never Have I Ever, mutta Festari Edition, että en ole koskaan festareilla. En ole koskaan festareilla hypännyt bungee-hyppyä. Joo, en mäkään. I could never. Haluaisit sä hyppää bungee? En mä kyllä. Mulla on yksi frendi, joka joskus teki sen. Sekopää. Kyllä se on niin, että kesä ja ruisrock ja festarit on ihmisen parasta aikaa. Mikä taas havaittiin täällä Ruississa? Kiitos, että sä katsoit tän videon. Ja kiitos kaikille ihmisille täällä Ruissalossa. Ja jos olit mestoilla, niin mikä oli paras keikka, mikä oli parasta festarissa? Millä muille festareille oot mennyt tai oot jo ollut tänä kesänä? Mitkä festarit on sellaisia, missä meidän pitäisi myös käydä? Kerro ihmeessä. Nyt ei muuta kuin ihanaa kesää. Ja moikka!